Joka tiistai tällä kanavalla vastauksia asuntosijoittajia askarruttaviin kysymyksiin. Tämän tiistain kysymyksenä on, miten ja milloin asuntosijoittaja voi vähentää taloyhtiön remonttien maksusuoritukset vuokratuloista. Yksinkertaisin ja helpoin tapaus on, kun taloyhtiön remontti on sen verran pieni, että sitä varten ei oteta taloyhtiölainaa, vaan remontin kustannukset katetaan 1-3 kuukauden ylimääräisellä vastikkeella, joka automaattisesti tuloutetaan sen vuoden taloyhtiön kirjanpidossa ja on vuokranantaja osakkaille vuokratulosta verovähennyskelpoista. Mikäli taloyhtiön remontti on niin iso, että sen rahoittamiseksi on päätetty ottaa taloyhtiön lainaa, ennen lopullista lainapäätöstä edeltää kyselyyhtiön osakkaille, miten he haluavat maksaa osuutensa taloyhtiön remontin kustannuksista. Tässä kohtaa sijoittajaosakkaalla on mahdollisuus varmistaa oman maksusuorituksensa tuloutus 100% varmuudella maksamalla osuutensa koko taloyhtiön remontista kertasuorituksena. Eli ennen lopullista lainanottopäätöstä kertasuoritusten määrää vastaava osuus taloyhtiön remontin kokonaiskustannuksista merkitään taloyhtiön kirjanpitoon kuluksi ja vastaava määrä kertasuorituksia tuloutetaan kirjanpitoon päikseen. Eli näin asuntosijoittaja voi vähentää kertasuorituksensa sen vuoden vuokratuloista. Mikäli asuntosijoittaja vielä maksaa tämän kertasuorituksensa tulohankkimislainalla, voi hän tulevina vuosina myös vähentää tämän tulohankkimislainan korot vuokratuloista. Mitä suurempaa verosuunnittelupallo pyrkii potkimaan eteenpäin, sitä suurempi merkitys on taloyhtiöremonttien kertamaksusuorituksilla verosuunnittelukeinona. Eli periaatteena tässä on se, että jokainen verottajalle maksettu euro ei enää koskaan tuota asuntosijoittajalle mitään, eli mikäli verosuunnittelukeinoin pystyy sitä veronmaksua siirtämään tulevaisuuteen, niin silloin jokainen euro tulee sijoitettua siihen oman asuntosijoitussalkun kehittämiseen ja kasvattamiseen. Ja silloin nämä taloyhtiöremonttien kertamaksusuoritukset, niin niillä on merkittävä rooli siinä verosuunnittelussa, kun vuokratulojen määrä kasvaa. Tämä tarkoittaa siis käytännössä sitä, että kun tulee vaikka 20 000 euron linjasaneerausmaksu kertasuorituksena, se on sitten sen vuoden vuokratulosta kokonaisuudessaan verovähennyskelpoista ja seuraavan vuoden vuokratulosta ei ole enää niitä kuukausittaisia pääomavastike- tai rahoitusvastikesuorituksia vuokratuloista verovähennettävänä. Eli mikäli tätä samantyyppistä verosuunnittelua haluaa jatkaa vuodesta toiseen, niin pitää hankkia sijoitussalkkuun sellaisia asuntoja, joissa on näitä verosuunnittelumahdollisuuksia. Ja kyseessähän ei siis ole veronkierto, vaan on kysymys vaan siitä, että siirretään sitä veronmaksua tulevaisuuteen ja käytetään kaikki mahdollinen pääoma asuntosijoitussalkun kasvattamiseen ja jalostamiseen. Ne verot tulee sitten jonain päivänä kuitenkin maksuun. Kun taloyhtiön remontti on valmistunut ja kertamaksusuoritukset on tehty, niin sen jälkeen remontin loppukustannus aktivoidaan taloyhtiön taseeseen. Ja tämän taseeseen aktivoinnin jälkeen niin yleisin käytäntö taloyhtiöissä on, että osakkaiden kertasuoritukset rahastoidaan, eli ne ei ole silloin asuntosijoittajalle vuokratulosta verovähennyskelpoisia, ja kuukausittaiset maksusuoritukset pyritään yleensä tulouttamaan, jotka on sitten taas vuokranantajaosakkaille verosuunnitteluystävällisiä. Tällaisissa tapauksissa asuntosijoittajan kannalta järkevämpää on pitäytyä niissä kuukausittaisissa maksusuorituksissa, eli ei maksaa sitä taloyhtiölainan loppuosuutta pois kertasuorituksena pankkilainalla, vaan suorittaa sitä taloyhtiölainaa kuukausittaisilla maksusuorituksilla. Kun ne kuukausittaiset maksusuoritukset tuloutetaan, niin silloin vuokranantajaosakkaalla on verovähennyskelpoisia kuluja siellä siten,
että se kulu pitää sisällään sekä taloyhtiölainan koron että pääomalyhennyksen. Joissain tapauksissa esiintyy myös tilanteita, joissa vanha vuokratalokiinteistö on kaupan yhteydessä muutettu asunto-osakeyhtiöksi ja kaupan osarahoituksena on saatettu käyttää taloyhtiölainaa. Vaikka tätä lainaa ei olekaan käytetty suoraan taloyhtiön remontteihin, niin asuntosijoittajan kannalta verosuunnitteluteknisesti se käyttäytyy ihan samalla tavalla kuin taloyhtiölaina, joka on otettu taloyhtiön remontteja varten. Taloyhtiöiden papereissa taloyhtiölainan kuukausittaista maksusuoritusta voidaan kutsua pääoma- tai rahoitusvastikkeeksi. Vaikka rahoitusvastike on nyt sanamuodoltaan lähellä sitä rahastointia, niin näillä kahdella ei ole mitään tekemistä keskenään, vaan rahoitusvastike tarkoittaa samaa kuin pääomavastike, ja se aina tapauskohtaisesti yhtiökokouksessa päätetään, että tuloutetaanko se taloyhtiön kirjanpidossa vai rahastoidaanko se. Kun on ostamassa sijoitusasuntoa, jossa on taloyhtiölainaa, niin kannattaa aina selvittää, onko taloyhtiössä käytäntö, jossa nämä pääoma- tai rahoitusvastikkeet tuloutetaan tai ainakin pyritään tulouttamaan, eli onko kyseessä niin kuin sijoittajaystävällinen taloyhtiö. Eli tuloutettavaa taloyhtiölainaa sisältävä sijoitusasunto on asuntosijoittajan kannalta parempi vaihtoehto kuin vastaava velaton sijoitusasunto, koska asuntosijoittaja pystyy sieltä taloyhtiölainan kautta vähentämään vuokratuloista sekä lainan korot että pääomalyhennykset. Näissä taloyhtiölainoissa sijoittajan kannattaa huomioida sama asia kuin omissakin lainoissa, eli mikäli taloyhtiölaina on sidottu muuttuvaan vaikka 12 kuukauden Euribor-korkoihin, niin korkojen noustessa niin taloyhtiölainan poismaksamiseen käytetty pääoma vastike, niin se myös rupeaa siitä pikkuhiljaa kasvamaan, eli näiden taloyhtiölainojen korkosuojaus on käytännössä vähän vaikeampaa kuin omien henkilökohtaisten lainojen korkosuojaus. Jos tuntuu, että tykkäsit, tökkää sitä peukkua ylöspäin, pistä jakoon kavereille, ja jos haluat jatkossakin saada tämän vastaavan tyyppisiä videoita, niin pistä tilausta menemään. www.ostaasuntoja.com